Moi! Haluatko oppia suomea? Hyvä! Seuraa vain minua ja minun opetusvideoita. Minä olen Jenni ja olen suomen kielen opettaja. Tule mukaan! Tässä videossa opiskelemme puhekielen ja kirjoitetun kielen eroja. Olet ehkä huomannut, että suomen kieltä puhutaan vähän eri tavalla kuin kirjoitetaan. Puhekieltä on tärkeää oppia kuuntelemaan ja ymmärtämään. On kuitenkin aivan oikein puhua kirjakieltä. Esimerkit ovat Helsingin puhekieltä. Jossakin muualla Suomessa saatetaan käyttää vähän eri sanoja. Aloitetaan numeroista. Ne numerot, jotka loppuvat kirjaimeen I, lyhenevät puhekielessä. Viimeinen I jää pois. 1, 1, 2, 2, 5, 5, 6, 6. Numeroista 8 ja 9 jää D-kirjain pois. 8, 9. Kun puhutaan kymmenistä, sana 10 lyhenee seuraavasti. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Puhekielisiä numeroita kuulet varmasti, kun menet kauppaan ja maksat ostokset kassalla. Hinta voi olla esimerkiksi 26,50 eikä 26,50 €. Tutkitaan seuraavaksi persoonapronominien puhekielisiä muotoja. Minä on puhekielessä mä ja sinä on sä. Hän sanan sijasta käytetään joskus sanaa se. Ole kuitenkin varovainen. Ihmisestä puhuttaessa sana se voi olla epäkohtelias. Me ja te sanat ovat samoja puheessa ja kirjoituksessa. He-pronominin sijasta käytetään joskus pronominia ne. Muista myös persoonapronominien taivutusmuodot. Minulla muuttuu muotoon mulla ja sinulla muotoon sulla. Genetiivimuodot minun ja sinun ovat puhekielessä mun ja sun. Verbin taivutuksessa me-muoto on puhekielessä erilainen kuin kirjoitetussa kielessä. Kun kirjakielessä me-muoto päättyy kirjaimiin MME, puhekielessä käytetään passiivia. Se loppuu aan tai ään. Esimerkiksi me syömme muuttuu puhekielessä muotoon me syödään. Muita esimerkkejä. Me asumme,
Me asutaan. Me opiskelemme. Me opiskellaan. Tosi harvoin kuulet, että puhekielessä sanottaisiin he puhuvat, he syövät. Sen sijaan käytetään hän-muodon verbiä. Ne puhuu, ne syö. Jotkut verbit lyhenevät puhekielessä. Esimerkiksi verbi olla. Se taipuu näin. Mä oon, sä oot, se on. Me ollaan, te ootte, ne on. Toinen tavallinen verbi, joka on puhekielessä vähän erilainen, on mennä. Se taipuu näin. Mä meen, sä meet, se menee. Me mennään, te meette, ne menee. Ja vielä yksi verbi, tulla. Se taipuu puhekielessä näin. Mä tuun, sä tuut, se tulee. Me tullaan, te tuutte, ne tulee. Hienoa! Nyt sinä tunnistat tärkeimmät puhekieliset sanat, kun kuuntelet suomenkielistä puhetta. Muista, että voit puhua myös kirjakieltä. Nähdään!